Suoriutuuko liiketoimintasi vain keskinkertaisesti? Johtuuko keskinkertaisuus väärästä näkökulmasta? Asiakasrajapinnassa tunnetaan asiakastarpeet, mutta muistimmeko asiakasohjautuvuuden strategiassa, organisoinnissa, prosessien kehittämisessä, johtoryhmätyöskentelyssä ja hallitustyössä? Vanha totuus on, että näkökulman muuttaminen sisältä ulos näkökulmasta ulkoa sisään näkökulmaksi alkaa synnyttää todellista hyötyä, mutta se on toteutettava koko katkeamattomassa ketjussa, muuten ei asiakasohjautuvuus toimi. Asennemuutos auttaa. Sisäistetään ensin oman työn tarkoitus, mitä ongelmia ratkaisen ja kenen huolia poistan omalla työlläni. Liiketoiminnassa mietitään vastaavasti, mihin ongelmiin tarjoamme ratkaisuja ja keiden huolia poistamme. Ota asiakasohjautuvuus näkökulmaksi kaikessa. 10-kertainen bisneshyöty ei ole mahdottomuus.